Terve vaan kaikille. Se on Save Gaming täällä. Eli tarkoittaa siis me kaksi. Ja tänään mä oon edistytty erittäin paljon. Joo, tämä on ja nyt 3. osa. niin, Varmaankin sanomassa, mutta kyllä varmaan otsikosta huomaatte. Mutta joo, nyt jatkellaan rakentamista. Lähdekö mä nyt sinne mainaamaan? Muuten mä teen vähän enemmän noita soihtuja. Ja mä vähän teen tätä taloa, että se näyttää ihan oikeesti hienolta. Teen vähän Ja kerran. niinku silleen melkein valmiilta, koska no, tässä on vielä Tein sä vähän sitä tekemistä. taloa, niin mä voin olla niinku mainaaja vähän niinku. Joo. Kyllähän se käy. Tai parempi rakentaa. Just. Eikä mulla nää koivut. Se on suht. No niin, mä lähden nyt mainaamaan. Ja Pitäisikö mun tehdä tähän mennessä semmonen maine? mä teen vielä yhden chestin, mä pistän Eikö tuleeks sinne tähän se kaikki meidän nää maine? Tuleeks tähän se pihakamat. meidän maine? Joo, pistäisin. Mutta mä teen yhden chestin vielä, siihen tulee kaikki meidän pihakamat ja silleen. Tää meidän lattia Tuleeks siis vaan tähän se täynnä meidän kaikkia maine? Tuleeks siis chestejä. tähän se meidän maine? Minne? Tähän näin. Joo, kyllä se on tosi lähellä tätä taloa. Ja mä suihdutan tän ympäristön. Ja noin ja mä en kyllä tiedä miltä Mä tuun käymään nukkumaan miltä vitsin asuntoautolta tämä sitten tulee näyttämään, kun tää on valmis, mutta Tuu nukkumaan. en Öitä. yrittää. Vaikka täällä keskellä päivää. Mä otan muutaman tommosen raudan ei kun niin, kyllä me varmaan sieltä löydetään. Vai tehdäänkö sodantilain spessussa sitten Q&A? Vois. Tai sitten joku mut me tehdään myös tänne kanavalle muutakin kuin pelivideoita välillä, mutta suurimmalta osalta pelivideoita. Joo, mä lähden nyt tekemään Joo. maineen. Tehdäänkö joku hide and seek tai ehdotelkaa muuten sadantilainen special. Vaikka se Joo, ei vielä ole, tehdään mutta joku spessu sitten Q&A loppuun. Ja ihan Q&A-kysymyksiä voi käydä Instagramissa laittelee. Sitten jossain kohtaa ilmoittelen, kun tarvitaan niitä, mutta joo, ja se sitten jossain kohtaa varmaan sitten ilmoitteet, että mikä se sun Instagrami vai pistääkö se sen tämän videon kuvaukseen? joo, katsotaan nyt ehkä tai sitten kerron seuraavalla videolla todennäköisesti. Juu. Katsotaan meillä korkeudella. 39, vitsi mulla on vielä pitkä matka tonne alas. Joku ärsyttävää, kun ne justiin niinku yksi niinku tammikuu. No samalla saa hommata vähän enemmänkin. On vaarallista, kun täällä on näitä Oho. On näitä Koitan saada joissakin seuraavassa jaksossa sitä timanttiakin vähän, niin päästään niinku paljonkin eteenpäin tässä. Koko ajanhan on menosettiin timantti. Joo, sitten kun ollaan löydetty sitäkin vähän, niin sitten voidaan jo huokasta ja voidaan Ja ruveta todennäköisesti vähän koristelemaankin tätä Viikon maata. loppuna tulee ehkä Among Us-video meidän kavereitten kanssa. Ehkä. Niin, jos ne nyt haluaa tulla. Niin. Lattia pitäisi olla valmis. Puuhakko meni. Ja se meni rikki. Muuten nyt kun meillä on niin
paljon tota rautaa. Mihin se muuten pisti? Pistin ne sinne oretsestiin. Niin tähän näin. Niitä ei enää niihin. Oho, rautaa tuli vastaan. Jaa, no 14 korkeus. Mikä on sun mielestä paras korkeus timantin? Ja pistäkää kommenttiin, mikä on teidän mielestä paras korkeus timantin nettämiseen. Mä sanon, että se on joku 10-11. Mä sanoisin, että se olisi joku 12-13. No kato, sun pitää mennä niinku 10 tasolle ja sitten se niinku menet siitä vaan eteenpäin, niin... Tai ehkä 9 tasolle, en mä tiedä. Okei, tää on hyvä nyt. Jätetään tähän. Tää on tämä 1-10. Löytyy redstone. 10. Jaa, sä oot jo siellä asti. No, Tässä on ajattelin, että sä jotain- oot jo just maan päällä. Nää on ärsyttäviä nää blogit. Laavaa! Ui. Tää on muuten on laavaa. Täällä on varmaan joku tunneli. Vähän sairasti kanoja. Pitäisikö me jossain kohtaa lemmikki? Mä oikeesti näen täällä samassa paikassa. Ainoat niinku eläimet mitä mä näen on kanat. Et ei siinä mitään. Tää on 10 korkeus. Tää on ihan hyvä. Jaa, tässäkin pystyy tämmöistä. Oh! Teinkö mä näitä nyt liikaa? Ujuma lapitsi löytyy. Siis, miten sä vaan löydät niitä kaikkea? Tunneli. Tuossa on creeperi. Mä löysin sen. Jaa. Löydät ihan itses jostain. Mä löysin redstone, kun mä räjäytin creeperin, niin sit siellä oli. Jaa. Rautaa. Rautaa aika paljon. Ihan pirusti. Mä näen 4 eri paikassa rautaa. Jaa. Sulla menee hyvin. Mm. Olisiko tää timantti? Tää löysi jonkun maanalaisen vesipaikan. Saat sitten yllätyksen, kun tulet pois mainista. Mitä mä näin justiin täällä? Kettu! No noita peleitä en olekaan tässä. Pitkään aikaa näen. Kun mä yritän syödä jotain, niin mä pistän pari blokkia siihen. Tää on 27. Toi oli hauska. Mä tapoin... Oho, siellä on skeletoni. Mä en kaipaa skeletoni sua. Ei vitsi, mulla ei oikeesti olisi koko ajan tota lasia, mutta sitten mä en jaksanut ottaa sitä. Mulla on nyt 31 näitä rautoja ja tossa on 5. Today we are doing some craft. And nobody cares. Redstone. Tää on 11 korkeus, eli aika hyvä. Rautaa taas. Tiedä miltä tämä näyttäis. Tää kyllä näyttää vähän vammaiselta, mutta... Onks tää joku... Mä löysin rovinen. Onkin. Mä löysin rovinen, Sakki. Ei tää näyttää... Mistä? No täältä, kun mä kaivelin, niin tuli rovinen. Joo.
No niin, nyt tuli vähän hienompi. Tuosta perusoveli. Tuosta